Niin, sitten olisi vuorossa Senni. Siellä tämä kärki oli aika tiukkaa. Siinä oli voittava 6, itse kuori oli kakkosella ja sitten 3,5. Niin, voittaja oli Harri Kurvi. Sitten Senjurin kakkosena oli Olavi Niemi. Kolmantena Jouko Äijälä. Onneksi olkoon. Sitten neljäntenä Erkki Pursinen. Että Vilppulan kaupunki haluaa jakaa tämän kirjan Munien kaupunki näille, jotka melkein pääsivät mitalle. Onko Erkki paikka? On. Joo, onneksi olkoon. Sitten viidentenä Raimo Halla. Onko lähtenyt jo? Menee kyllä un mukana. Hyvä, klubiin. Hyvä. Joo, annetaan sulle. Anna mun sen verran. Se on Seppo Lyly. Onneksi olkoon. Pelaajien puolesta mä haluan kiittää järjestäjiä, että on ollut, kuten aina ennenkin, täällä on ennenkin pelattu Suomen mestaruustason sakkia. Tänään klubi on ollut aivan loistava pelipaikka ja hienot järjestelyt ilman mitään. Mun täytyy sanoa kyllä, että se musiikki, vaikka mä pidän klassisesta musiikista ja pianosta ja viulusta, niin ensimmäisen pelin aikana häiritsi, mutta sitten siihen tottu. Mutta ei se häirinyt silloin, kun oli vastustajavuoro siinä, että se oli mukava kuunnella. Että kyllä tämä meni vallan mainiosti. Ja toinen, mä tiedän, että muutama jäi pois, kun tämä oli niin tiivistahtinen, että aamun illoin sai pelata, että ei just ehtii käydä hienossa taidenäyttelyssä, mutta senkin ehdin suorittaa. Että viime hetkellä siitäkin kiitoksia järjestelijälle, että tuli lippusia sinne, että tämä on todella mainio ja suuret kiitokset järjestäjille.